nyt lähdetään Inarijärvelle. Video pyörii. Saavuttiin tänne Veskoniemen satamaan ja lähdettiin ajelemaan, niin justiis alkoi satamaan vettä sitten. Ja nyt tässä vähän suunnitellaan, että ei tajeta tänään kalastella. Kello on, mitäs oli 6? Joo, 7. Itse asiassa 7 on kello. Niin ajellaan tästä varmaan jonnekin Tuvalle tai veneilytukikohtaan ja katsotaan sitten miltä se ilta näyttää. Että jotakin ruokaakin pitäisi tehdä. Että aamulla lähdetty tuolta Rovaniemeltä, niin ei nyt sitten ole syöty oikein mitään vielä. On vähän sateista. Siellä oli Kaikunuoressa sinne meni justiin joku vene ja siellä oli porukkaa ja koiria ja muuta, niin ajateltiin, että turhaapa me sinne mennä, että lähdetään tiedustelemaan seuraava paikka. Ja tosiaan tämä paikka on Tyllylahti. Ui, täällä on lämmin. Ei varmaan ole kovin kauan sitten, kun täällä on viimeksi joku käynyt. Me saatiin siimat vaihdettua. Meillä on tämmönen vähän sekalainen seurakunta. Tätä Vapo ja sen lisäksi meillä oli telineet oli vähän. Meillä on ollut 2 telinettä, yksi molemmin puoliin. Ja nyt sitten laitettiin tässä Tyllylahessa uudet siimat ja sitten nämä toiset vapaatelineet tähän. Ja haetaan vähän kulmia, että miten noi laitettaisiin. Ja luulen, että ne kalastuksellisesti ne on varmaan ihan hyvä, kun ne olisi tuolleen. Tämähän ei ole optimi, kun ne on katolla, mutta eipä tässä nyt oikein. Tää on ihan hyvä ratkaisu tähän kohtaan. Vähän ne on solmussa nuo vavat sitten tossa, jos varsinkin valluupi, mutta eiköhän ne siinä. Lähdetään näillä testailemaan. Joo, suunnitelma on, että lähdetään ajelemaan tonne Kärppäsaaren suuntaan ja siitä sitten Papinsaareen ja Roiron suuntaan ja Kirakkavuonnolle päin. Ja katsotaan miten kelit kehittyy. Vapaatelineet saatiin paikalleen ja siimat vaihdettua, niin pitäisi olla silleen valmiuksia. Lähdetäänpä katsomaan. Joo, nyt on laitettu vavat pyyntiin. Näyttää tämä keli tosiaan vähän kirkastuvan. Niin ihan mukavaa. Katsoo miltä täällä näyttää täällä kannella.
Meillä äsken rupesi täällä, meillä oli takaikkuna vaan auki. Ja mulla oli tuonne uusi inverteri ja lataisin kamera-akkua. Ja sitten alkoi kuulua kauhea piipitys sitten. Se oliko tuolla laatikossa, meillä oli tuo häkämittari ja tänne tuli häkää ja sitten avattiin etuikkuna ja sitten rupesi tapahtumaan. Tarttu taimen kiinni tuolla paikkeilla suurin piirtein. Ollaan täällä Palkissaaren ja Tissisaarten välissä. Ja sehän ehti sitten se taimen sotkea meidän siimat ennen kuin me siinä häkäpäissään sitten kerittiin tuohon vavalla. Ja me aluksi luultiin, että se oli tässä vavassa kiinni. Mutta kun se oli tosiaan, ne siimat oli sekaisin ja sitä oli purkaantunut jo varmaan 100 metriä lisää ja se olikin tuossa. Ja oli siinä semmonen muikun näköinen vaappu. Mutta nyt meillä on katto auki, niin nyt me keretään siihen nopeammin. Niin ei mitään, taistelu jatkuu. Joo, tultiin tähän Kärppäsaaren veneilytukikohtaan ja tähän missä on tämä tupa, niin tultiin tähän tauolla ja syömään. Ei ollut muita kalatapahtumia kuin se yksi taimen, joka sitten pääsi ihan lähellä venettä irti. Se oli sotkeentunut kaikkiin meidän siimoihin. 3 vaappua tuli samalla kertaa ylös sieltä. Niin, vähän harmitti, mutta eipä siinä mitään. Nähtiin kuitenkin, että se oli taimen ja hyppäs veden yläpuolella ja semmonen joku 1,5 kiloinen ehkä. Minusta se oli yli 50 senttinen. Että olisi ollut ihan mittakalaakin. Mutta eipä mitään. Niin syyä ja katsotaan mitä sitten keksitään. Tuolla on soppakauha. Eikä ole varmaan kuin 0,5 metrin syvyys. Evhät on syöty tuossa Kärppäsaaressa ja nyt lähdettiin ajamaan tonne Iso-Roirolle, Roironsalmeen ja Pikkuroiroon ja käydäänkö kirakka huonossa vielä sitten. Mutta joo, eipä siinä sen kummempia, ajetaan liuussa sinne. Päässään nopeampaa perille. Nyt on sika hyvä keli. Täällä tämmönen omituinen sumu koko ajan, sitä en tiedä mikä, ei tämmöstä tuolla meillä päin ole, mutta tää on vissiin niin iso järvi, että täällä helposti on tämmönen vähän niinku joku meriusva tai joku vastaava, että ei saja vettä ja järvi on ihan tyyni ja ollaan tässä tosiaan Sammakkoselällä, niin ei muuta kuin katsotaan kohta kalastushommia uudestaan. No niin joo, nyt tultiin sitten Sammakkoselän yli, ajettiin Roironsalmi, oli tosi hiljasta, ei tullut yhtään kallaa. Sitten käytiin tuolla Kirakkavuonossa pyörähtämässä, ei tullut sieltäkään mitään, aivan turha reissu. Tässä sitten pohdittiin, että lähdetään etsimään yöpaikka jostakin. Voitaisiin mennä vaikka tuonne
Pisteriin, kun se on jo tuttu paikka, niin se on tuossa 10 kilsan päässä, niin ajellaan vaikka sinne. Huomenna on sadepäivä, niin katsotaan sitten aamulla, että mille aletaan vai aletaanko millekään. Saavuttiin tänne Pisteriin ja hyvä tuuri, täällä ei ollutkaan nyt ketään muita. Ja tehtiin vähän ruokaa tässä. Joo, ja tää aina kun lähtee reissuun, niin pakkaaminen on semmonen pieni hässäkkä. Niin eihän muistanut ollenkaan katsoa, että tuliko meillä ruokailuvälineitä matkaan. Niin hullun tuurilla löysi. Mulla oli putkikassissa oli lusikka. Tämä on ollut 2009 vuodesta siellä. Niin löysinpä lusikan sitten, niin voi syödä vähän muusia. Joo, ollut vähän tämmönen tupapäivä meillä. Keli on aika heikko. Ollaan sitten se kaveri kävi hakemassa harjuksen tuosta. Tehdään harjuskeittoa. Meillä on koskenlaskijaa siihen kaveriksi ja kunnon suolaa. Näistä. Mutta muutenpa ollut aika se hiljainen päivä. 9 metriä on tuuleskellut tuolla Seitalaassa sääasemalla ja se vettä on tullut aivan älyttömästi välillä ja nyt just on vähän parempi. Niin tehdään vähän keittoa ja katsellaan, että mitä tästä päivästä tulee. Joo, kyllä siinä niin kävi, että me päivä möllöteltiin ja odoteltiin tuulien laantumista ja vesisatteen heikkenemistä. Ja niin se vain, nyt kello on illalla 21.20, niin sade kuivu kassaan tuossa. Ja sitten tuuletkin heitti puhaltamasta. Nyt on ihan sopiva semmonen 3-4 metriä sekunnissa. Niin nyt ilkiä taas ajella. Päivällä oli tosiaan 9 metriä. Oli vähän liikaa uisteluhommille ja ehkä meidän ajotaidoille. Niin lähdetään nyt siirtymään tonne etelään päin hetken aikaa ja tiputellaan vaaput vetteen ja katsotaan olisiko taimen iltasyönnillä. No, lähdettiin tuolta Pisteristä ajeleen ja ajeltiin tuon Vasikkaselän yli ja nyt ollaan tällä Sammakkoselällä ja ei oo pahasti kyllä aaltoa, että on kyllä illalla nätti ajella, kun tuuli on tyyntynyt. Vielä menee 20 minuuttia, että ollaan tuolla Kärppäsaaren lähellä ja katsellaan siellä jossakin kohtaa sitten tiputellaan noin vaaput vetteen. Kello on nyt 10 illalla.
Helkatti heti kun saatiin vapaa vetteen, niin hyppäs jo. Joo. Onko se kummalta puolelta? Mekellaan tän pois. Joo, ei kalaa kelpaa aina. Näitä mässäs kiva. Mikä se on? On se? On se. Ootapa hetki. Joo. Pikkusen käytän moottoria, niin saadaan suunta oikeaksi. No, ensimmäinen taime. Eikä mennyt kauan. Ei. Missä on taimen? Se on ihan tässä nurkassa. Ja puheili. Kyllä siinä se on. Ensimmäinen Inarijärven taimen. Taitaa olla alamittainen, mutta onpa kuitenkin. Makia. Saatana! Nyt on kyllä mittakalaa. On tuo vittu 60 senttiä. Huhhuh. Ja se on ainakin taime vittu, kun on ympäri asti pilkut. Joo, otti tuohon karikon tuommoiseen sateenkaaren väriseen. Ja oli 8 grammaa tuommoinen syväjä. Ja kyllä potkas ihan kunnolla. Olipa makia. Nyt aletaan irrottelemaan se tuosta ja lasketaan veret siitä. Joo, olipa makea saada tuommoinen kunnon kala, että kello on 0:35 ja aurinko paistaa horisontissa ja täällä on 11 lämmintä veneessä. Ihan sikaa hieno fiilis kyllä. Makia. Vähän semmonen shokki päällä, ei oikein osaa vielä sanoa mitään. Niin pitää vielä vähän aikaa uistella. Tässä pistettiin samat vaaput vetteen ja tuo oli semmonen karikko tosiaan. Vähän tämmönen taivaanvärinen tuo selkä ja me muuta värejä muistakaan sitten. Mutta karikko iso semmonen vaappu ja siinä 8 grammaa syvää ja paino. Niin ihan sikamakea. Ei mitään. Komiasti tuo aurinko paistaa tuolta pilvien välistä. Kyllä kai täällä kelpaa.
Joo, kyllä tuo mitattiin ihan mittanauhalla nyt. Äsken katsottiin vaan tuosta laatikon kannesta, että 60 senttiä se on suurin piirtein. Tuo laatikko on 50 senttiä ja sitten se tuli 10 senttiä yli, niin sovittiin, että se on 60 senttiä, mutta sitten jäi vielä vähän epäilyttämään, että onko se järvilohi vai taimen, ja se oli 62 senttiä. Niin oli kumpi oli, niin se on kuitenkin 60 senttiä. Ja tuo on jotenkin tosi vaikea erottaa tuo järvilohi ja järvitaimen, tai siis taimen ja järvilohi, niin kommentoi tuohon kommenttikenttään, että mikä se on se paras tuntomerkki, mistä sen erottaa. Mulle siinä on vaikeuksia. Tietenkin nyt ekaa kertaa, mutta puistelemassa täällä Inarilla, mutta jos sulla on jotakin varmoja tuntomerkkejä, miten itse erotat, niin kommentoi tuohon alle. Täällä on jotakin kanootoijia. Onko enempää kuin yksi kanootti? Joo, se oli tuo Kärppäsaari aivan täynnä melojia, niin käytiin vaan sitten vessassa ja lähdettiin kattoo sitten tuo kaikunuora, mahtuuko sinne, ja jos sinne ei mahu, niin sitten mennään Tyllylahteen ja nukutaan vaikka sitten veneessä. Ei kai siinä, matka jatkuu. Huomenta. Joo, semmonen 5 tuntia kerettiin tuossa nukkua ja sitten herättiin ja täällä on ihan komia keli. Pieni tuulenvire ja ei saada yhtään vettä. Katsotaanpa. Sinistä taivastakin näkyy. Tehtiin tähän pihalle nuotio. Meinattiin, että paistellaan vähän kalaa tuossa. Ja mulla ei ollut ei ole halsteria matkassa eikä ollut loimulautaakaan, mutta veneessä oli näitä tämmösiä, jotakin edellinen veneenomistaja, sillä on ollut varmaan joku rakennusprojekti, mistä jäänyt paneelia, niitä jotakin, mitä lie paneelia nyt sitten onkaan, niin siitä naulasin tuommoisen. Kyllähän tossa loimuttelee nyt sitten kalan. Kokeilla miten se onnistuu. Siinä se kypsyy. Niin ei kai siinä kun aletaan maistelemaan. Joo, lähdettiin tuossa vielä tosiaan uistelemaan, kun on niin pirunnetti keli. Tuossa oli 6 hengen kajakkiporukka Kokkolasta, niin niiden kanssa hetki rupateltiin siinä. Ja sitten lähdettiin ajelemaan. Samoilla vaapuilla mennään kuin yölläkin. Sama setti. Tuonne päin me mennään käymään sitten tuonne. Mennään varmaan sinne tosiaan jääluolalle, sinne retkeilyalueelle syömään. Ja katsotaan käydäänkö luolassa sitten. En ole koskaan käynyt. Mutta ei kai siinä. Tuskin tulee kallaa nyt päivällä. Niin
ajeleskellaan ihan, fiilistellään vaan ja mennään syömään sitten päivällistä. Nyt on peruuttamattomasti saavuttu tänne Korkeamauran jääluolalle. Käydään vähän paistaa ruokaa ja sitten pitäisikö se käydä kurkkaamassa se luolakin, kun kaikki sitten aina puhuu. Saa nähdä. Mistähän sinne pääsi? Jääluola. Tämä rako se on. Tämä se täytyy olla. Täällä on kylmä. Joo. Täältä löytyi portaat. Tuoks se näyttää valoa? Ja meni ihan pimiäksi. Tippas on kuulla. No, minä kyllä tiesin, että tänne tarvii valot, mutta onko tässä edes monta askelmaa? Katse johonkin loppuun. On täällä vielä. Tuossa oli joku askelma. Joo. Nyt ei näe enää. Tämä omakin lamppu esille. Täällä se on. Kyllä se kuule on jäässä. Onks mulla nyt tässä pääsen tähän, niin sekin pääset samaan aikaan tänne. Tuo on tämä osittain jo sulaakin. Tämä on piikki, että luistimet. Tuo on täällä hengityshöyryä. Tämmönen. Tää on jääluola on jäässä. Heinäkuun 3. päivä nyt on. Ihan siistit. Näkyykö noissa seinissä mitään? Ei. Raapustuksia. Ehkä voisi ollakin, mutta ei ole tosiaan lamppua. On se vai? Ihan siisti. Tämä on yllättävän iso. Teikkais siinä. Lähdetään tutkimaan ruoanlaittomahdollisuuksia. Tämänkertainen Inarin-seikkailu rupeaa olemaan nyt lähtöitkuja vaille, että ajellaan vielä vene tuonne satamaan ja nostetaan ylös ja sitten kotimatkalle siitä, niin ei muuta kuin kiitos jos olet katsonut videon ja pistähän kanavan tilaukseen ja ilmoitukset päälle ensi kertaan.